Moikka Emma. Moi Mari. Sä tulit justiin Pori Fitnessen pitkässä sarjassa viidenneksi. Tämä oli SM-karsinta. Minkälainen on sulla fiilis nyt? Tietysti vähän pettynyt, ikuinen vitonen, että parannettavaa löytyy. Tosi tarvii olla kiitollinen siitä, että tosi rankka sarja oli, että pääs noinkin pitkälle. Sarja oli kyllä kova, mutta sä oot turhan vaatimaton. Mitkä on sun lähiviikkojen suunnitelmat nyt, kun oot menossa kuitenkin Lahteen, sitten SM-kisoihin, niin minkälainen on seuraavien viikkojen sotasuunnitelma? No, sotasuunnitelma on semmoinen, että tässä on viikon päästä MPC:n Tampere-kisa, jossa vielä vähän hiotaan kuntoa ja totta kai painetaan täysiä tämä jäljellä oleva 3 viikkoa, että hiotaan kunto vielä parempaan, koska parannettavaa todellakin löytyy ja toivotaan, että se tuottaa tulosta vielä Lahdessa. Minkälainen tämä dietti oli verrattuna aikaisempaan? Eli sä oot kerran aikaisemmin ollut kisoissa, niin teitkö jotain muutoksia siihen nähden? No joo, tosiaan yhä noviisi kisat takana ja ensimmäinen kisa kovassa seurassa. Ja tällä kertaa tein dietin itse, eli aika lailla eri tavalla. Ei hirveästi normaalista poikkea, vaan että aerobista enemmän kovempaa reeniä ja vähemmän ruokaa. Mutta perusperiaatteella ei tämä mitään rakettitiedettä ole. Sulla on nyt tässä karsinnat takana ja minkälainen on tällä hetkellä fiilis? No pikkusen on pettynyt, että kireempi olisi saanut olla ja nyt on vaikea sanoa omasta lavaesiintymisestä, kun ei ole nähnyt kuvia eikä videoita vielä. Monta asiaa meni hyvin, mutta ilmeisesti aika monta meni pikkusen huonostikin, koska se ei nyt kuitenkaan riittänyt sit ihan niin kuin olisi pitänyt. Tuossa noin kun menitte lavalle, niin tuliko jo pitkän aikaa ennen sitä hetkeä niin sellainen tilanne, että alkaa perustelemaan tämä vatsassa vai tuliko se ihan vasta viime metreillä? No itse asiassa kun hotellista lähdettiin, niin silloin jännitti ihan hirveästi, mutta sitten kun tultiin tänne, niin oli silleen, että ei niinku mitään. Vähän ihmettiin, että mihin se hävisi koko jännitys, mutta että kyllä sitten taas kun lavalle oltiin jonottaa, niin sitten oli semmoinen sydänhakkasen aivan, että nytkö sitä viedään. Kerros hiukan sun tulevaisuuden suunnitelmista. No nyt otetaan lungnisti ihan hetki, varmaan pari päivää menee silleen, että lepäillään ja kotona on hirveästi hommaa, muutto on kesken, niin niitä tavaroita varmaan järjestelee ja pidemmällä tähtäimellä sitten treeni jatkuu, pääsee kunnon painoihin takaisin käsiksi ja syömään normiruokaa ja liikkumaan normaalimääriä, niin kyllä se treeni ja sitä mä odotan kunnon treeniä. Lähdetkö Lahteen katsomaan kisoja sitten? Kyllä, Lahteen pitää todennäköisesti lähteä. Nyt tuntuu, että joo, mutta otan huomenna uudelle. Kerro vielä terveisiä sun blogiasi lukeville ihmisille, ketä haluaisit kiittää kenties näiden kisojen jälkeen. No siis kiitoksia ihan ehdottomasti kaikille, jotka ovat lukeneet mun blogia, että jatkakaa todellakin lukemista, koska tämä tohina ja tärinä ei lopu tähän, että niin kun, tosi hienoa kuulla ja lukea teidän meille sitä, että olette olleet kiinnostuneita, että pysykää siellä kanavalla.